Oppitunti 1. Lisää itseluottamusta. Se oli uskomattoman palkitsevaa ja lisäsi itseluottamustani myös muilla aloilla. Se on upeaa. Mihin saavutukseen viittaat? Sain äskettäin päätökseen työssäni haastavan projektin, joka vaati paljon vaivaa. Se on vaikuttavaa. On hämmästyttävää, kuinka saavutukset voivat vaikuttaa itsetuntoomme. Kyllä, tunnen olevani nyt kykenevämpi ottamaan vastaan uusia haasteita. Rakastan sitä. On tärkeää tunnustaa onnistumisemme, olivatpa ne kuinka pieniä tahansa. Täysin. Niiden voittojen antaminen inspiroida meitä on avain henkilökohtaiseen kasvuun. Juhlitaan saavutuksiasi yhdessä. Haluaisin sen. On hienoa jakaa nämä hetket jonkun kanssa, joka ymmärtää. Oppitunti 2. Navigointiviiveet. Viivästykset voivat olla turhauttavia. Missä kerroksessa olemme? Menetin jälkeni. Olemme 3. kerroksessa, melkein perillä. Hienoa. En malta odottaa, että pääsen määränpäähämme. Kyllä, se on aina ärsyttävää, kun asiat vievät odotettua kauemmin. Olen samaa mieltä. Hyödynnetään aikaa odotellessamme. Hyvä idea. Voimme jutella loppupäivän suunnitelmistamme. Se kuulostaa täydelliseltä. Odotan innolla toimintaamme. Minä myös. Pysytään positiivisina odotuksen aikana. Kyllä, se kaikki on osa seikkailua. Oppitunti 3. Odotusten täyttäminen. Ei sillä, että olisin tällä hetkellä tietoinen. Mielestäni olemme käsittäneet kaiken. Se on hyvä kuulla. On tärkeää pysyä järjestyksessä keskusteluissamme. Kyllä, selkeys auttaa meitä edistymään tehokkaammin. Täysin. Jos jotain muuta ilmenee, voimme aina palata siihen myöhemmin. Olen samaa mieltä. On parempi keskittyä siihen, mitä meillä on juuri nyt. Kyllä, ja voimme tehdä muutoksia tarpeen mukaan eteenpäin. Varmistetaan, että kaikki ovat samalla sivulla suunnitelmiemme kanssa. Se on hieno idea. Selkeä viestintä on avain menestykseen. Olen iloinen, että olemme sopusoinnussa tämän kanssa. Oppitunti 4. Kaulapantojen ostaminen. Kyllä, heillä on laaja valikoima kauluksia eri väreissä. Se on upeaa. Rakastan vaihtoehtoja lisävarusteiden suhteen. Täysin. Sen avulla voimme ilmaista tyyliämme eri tavoin. Kyllä, ja arvostan sitä, että voit yhdistellä eri asuja. Täsmälleen. Hyvä kaulus voi kohottaa yksinkertaista ilmettä välittömästi. Odotan innolla, mitä värejä heillä on saatavilla. Katsotaanpa heidän kokoelmaansa yhdessä ja löydämme täydelliset. En malta odottaa. Ainutlaatuisten esineiden ostaminen on aina hauskaa. Kyllä, se on loistava tilaisuus päivittää vaatekaappiamme. Oppitunti 5. Muodikas villapaita. Entä tämä kaapelineulottu pusero? Se näyttää lämpimältä ja muodikkaalta. Tuo villapaita on kaunis. Rakastan tekstuuria ja väriä. Kyllä, se on täydellinen viime aikoina kokeneelle kylmälle säälle. Ehdottomasti.
Voin kuvitella käyttäväni sitä pitääkseni mukavana talvella. Lisäksi se sopii hyvin farkkujen tai jopa hameen kanssa. Täsmälleen. Se on tarpeeksi monipuolinen erilaisiin tilaisuuksiin. Kokeillaan ja katsotaan kuinka se sopii. Hieno idea. Olen innoissani nähdessäni, miltä se näyttää meistä molemmista. Tällaisia muotilöytöjä on aina hauska löytää yhdessä. Oppitunti 6. Alamon historia. Alamo on niin merkittävä paikka, kun seinät alkoivat murentua, 4000 meksikolaista hyökkäsi joka puolelta. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka niin tärkeä historian hetki avautui siellä. Puolustajien osoittama rohkeus on todella ihailtavaa. Täysin. Se symboloi taistelua itsenäisyyden ja kestävyyden puolesta. Luulen, että Alamossa käyminen antaisi meille syvemmän käsityksen tuosta historiasta. Kyllä, ja se on muistutus taistelun aikana tehdyistä uhrauksista. Suunnitellaanpa vierailu tutkiaksemme ja oppiaksemme lisää sen merkityksestä. Haluaisin sen. On tärkeää olla yhteydessä historiaamme. Yhdessä voimme arvostaa tällaisten maamerkkien takana olevia runsaita tarinoita. Oppitunti 7. Taiteen arvostus. Näin maalauksia ja veistoksia galleriassa. Mikä oli sinun suosikkitaideteos? Olin todella innostunut suuresta abstraktista maalauksesta, värit olivat niin eloisia. Tuo erottui minustakin. Siinä oli niin dynaaminen energia. Täysin. Mielestäni taiteella on voima herättää voimakkaita tunteita. Nautin myös veistosten monimutkaisista yksityiskohdista, ne olivat kauniisti muotoiltuja. Kyllä, käsityötaito oli vaikuttava. On hämmästyttävää, kuinka paljon taitoa siihen liittyy. Keskustellaan tulkinnoistamme näkemistämme kappaleista. Haluaisin kuulla ajatuksesi ja jakaa omani. Taide on niin rikas keskustelun aihe. Oppitunti 8. Elinvoimaiset yhteisöt. Se on erittäin vilkas ja menestyvä yhteisö, etenkin Toronton ja Vancouverin kaltaisissa kaupungeissa. Kyllä, nämä kaupungit ovat tunnettuja kulttuurisesta monimuotoisuudestaan ja eloisasta tunnelmastaan. Pidän siitä, että jokaisella naapurustolla on oma ainutlaatuinen luonne. Täysin. Eri alueiden tutkiminen voi olla sellainen seikkailu. Festivaalit ja tapahtumat ympäri vuoden todella tuovat ihmiset yhteen. Kyllä, ja ruokakohtaus on uskomaton. Aina on jotain uutta kokeiltavaa. Suunnitellaanpa viikonloppumatka tutustuaksemme johonkin näistä kaupungeista pian. Se kuulostaa fantastiselta idealta. Olen innoissani mahdollisuuksista. Se on loistava tapa kokea erilaisia kulttuureja omakohtaisesti. Oppitunti 9. Viidakon äänet. Kuulin ääniä ja lehdet kahisivat. En ollut varma, olinko palannut ajassa taaksepäin vai vain laskeutunut jonnekin viidakkoon. Se kuulostaa jännittävältä. Sen on täytynyt tuntua seikkailulta, joka odottaa kehittymistään. Täysin. Luonnon äänet voivat olla niin mukaansa tempaavia. Kyllä, se todella yhdistää sinut ympäröivään ympäristöön. Olen aina hämmästynyt siitä, kuinka eloisalta ja elävältä viidakko voi tuntua. Olen samaa mieltä. Näiden alueiden tutkiminen voi olla sekä jännittävää että hieman mystistä.
Suunnitellaan seikkailu kansallispuistoon tai sademetsään. Haluaisin sen. Se on mahdollisuus kokea luontoa läheltä. En malta odottaa sitä seikkailua, joka meitä odottaa. Oppitunti 10. Matka ruokakauppaan. Hei, minun täytyy mennä ruokakauppaan. Haluatko mukaan? Varma. Autan sinua mielelläni joidenkin asioiden valinnassa. Hienoa. Minun täytyy varata tuoreita tuotteita ja välipaloja viikolle. Se kuulostaa suunnitelmalta. Nautin aina uusien reseptien selailemisesta. Kyllä, ja voimme tarkistaa kaikki kausituotteet, jotka saattavat olla myynnissä. Täysin. On aina hauskaa löytää uusia aineksia. Tehdään lista, jotta emme unohda mitään tärkeää. Hyvä idea. Suunnittelu auttaa meitä pysymään järjestyksessä ostosten aikana. Odotan innolla, mitä löydämme. Oppitunti 11. Koulukävelyt. Kun menin peruskouluun, kävellen kouluun meni noin 10 minuuttia. Se kuulostaa kivalta. On hienoa tehdä lyhyt työmatka näinä vuosina. Kyllä, nautin raikkaasta ilmasta ja ajatteluajasta ennen tuntien alkamista. Täysin. Noiden kävelyjen on täytynyt olla upea tapa aloittaa päivä. Muistan jutellen ystävien kanssa matkan varrella, mikä teki siitä vieläkin nautinnollisempaa. Se kuulostaa ihanalta. Koulupäivistä jää usein niin mukavia muistoja. Kyllä, luulen, että nuo hetket muovasivat rakkauttani oppimiseen ja ystävyyteen. On hämmästyttävää, kuinka pienet päivittäiset rutiinit voivat vaikuttaa pysyvästi. Olen samaa mieltä. Muistelkaamme lisää lapsuuden kokemuksiamme. Oppitunti 12. Hintahavainnot. Se kuulostaa kiehtovalta. Täytyy kokeilla ensi kerralla. Piditkö hinnat kohtuullisina? Kyllä, useimmat tuotteet olivat melko edullisia, mikä oli miellyttävä yllätys. Se on aina bonus. Se tekee uusien asioiden tutkimisesta paljon hauskempaa. Täysin. Arvostan sitä, kun paikat tarjoavat hyvää vastinetta laadukkaille tuotteille. Kyllä, se rohkaisee ihmisiä kokeilemaan uusia kokemuksia rikkomatta pankkia. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää tukea myös paikallisia yrityksiä. Tehdään yhdessä lista paikoista, joihin haluamme tutustua. Hieno idea. Olen innoissani voidessani löytää uusia suosikkeja. En malta odottaa, että pääsen jakamaan nämä kokemukset kanssasi. Oppitunti 13. National Pride. Parlamentaarinen valta ja kansallisen ylpeyden tunne omasta maasta ovat olleet Euroopan identiteetin lähde. Olen täysin samaa mieltä. On kiehtovaa, kuinka nämä elementit muokkaavat kansakunnan kulttuuria. Kyllä, tapa, jolla ihmiset ovat yhteydessä hallitukseensa, voi edistää vahvaa yhteisöllistä henkeä. Täysin. Kun kansalaiset ovat ylpeitä perinnöstään, he usein sitoutuvat enemmän. Uskon, että tämä ylpeys voi johtaa myönteisiin muutoksiin ja edistää kansalaisvastuuta. Täsmälleen. On tärkeää, että ihmiset tuntevat olevansa mukana maansa tulevaisuudesta. Tutkitaan, kuinka eri maat ilmaisevat tätä ylpeyttä perinteidensä kautta. Se on hieno idea.
Näiden ilmaisujen ymmärtäminen voi syventää monimuotoisuuden arvostusta. Odotan innolla, että pääsen oppimaan tästä yhdessä lisää. Oppitunti 14. Etätyömahdollisuudet. Se riippuu matkani sijainnista ja tarkoituksesta. Entä sinä? Harkitsen käyntiä muutamissa paikoissa, pääasiassa työn ja vähän vapaa-ajan vuoksi. Se kuulostaa hienolta. Työn ja vapaa-ajan yhdistäminen voi tehdä matkasta nautinnollisempaa. Kyllä, olen samaa mieltä. Olen innoissani mahdollisuudesta työskennellä etänä uudesta ympäristöstä. On hienoa, että tämä joustavuus on nykypäivän työmarkkinoilla. Täysin. Uskon, että se voi lisätä luovuutta ja tuottavuutta. Keskustellaan, minne haluaisimme mennä, jos meillä olisi mahdollisuus. Se kuulostaa hauskalta. Haluaisin kuulla matkaideoitasi. Olen varma, että löydämme mielenkiintoisia kohteita. Oppitunti 15. Sopimusten tarkistaminen. Hyvää huomenta. Tarkistin saamamme sopimusehdot. Hyvää huomenta. Miltä kaikki näytti? Oliko ongelmia? Kaiken kaikkiaan se näyttää selvältä, mutta huomasin muutamia kohtia, jotka saattavat vaatia selvennystä. Se on tärkeää. On aina hyvä varmistaa, että kaikki on läpinäkyvää. Kyllä, haluan varmistaa, että ymmärrämme täysin velvollisuutemme eteenpäin. Täysin. Käydään nämä kohdat yhdessä läpi ja valmistaudutaan tapaamiseen. Se kuulostaa suunnitelmalta. Haluan meidän olevan hyvin valmistautuneita. Kyllä, tiedon saaminen auttaa meitä neuvottelemaan tarvittaessa paremmat ehdot. Arvostan apuasi tässä. Oppitunti 16. Soutuhistoria. Meidän pitäisi edistää soutu- ja ammattiurheilun asiaa 1800-luvun lopulla. Kyllä, soutu oli yksi suosituimmista urheilulajeista tuohon aikaan. Täysin. Se edusti urheilullisuuden lisäksi myös yhteiskuntaluokkaa ja kilpailua. Pidän siitä, kuinka se toi ihmiset yhteen ja edisti osallistujien välistä toveruutta. Kyllä, ja tapahtumat olivat usein suuria spektaakkeleita, jotka houkuttelivat suuria ihmisiä. On mielenkiintoista pohtia, kuinka urheilu voi muokata yhteisön identiteettiä. Tutkitaan lisää soutamisen historiaa ja sen vaikutuksia. Hieno idea. Olen innoissani voidessani paljastaa lisää tästä kiehtovasta urheilusta. Yhdessä voimme korostaa sen merkitystä keskusteluissamme. Oppitunti 17. Nopeutettu toimitus. Se toimii minulle. Voimmeko nopeuttaa toimitusta seuraavan toimituksen yhteydessä? Kyllä, mielestäni se on hyvä idea, varsinkin jos tarvitsemme tavarat nopeasti. Täsmälleen. Oikea-aikaisella toimituksella voi olla suuri merkitys suunnittelussamme. Tarkistan toimittajalta, voivatko he vastata pyyntöön. Täydellinen. On aina parempi olla ennakoiva tilaustemme kanssa. Kyllä, ja se auttaa meitä välttämään viime hetken kiireet. Varmista, että vahvistamme uuden aikajanan kaikkien osallistujien kanssa. Täysin. Selkeä viestintä pitää kaikki ajan tasalla. Arvostan huomiotasi yksityiskohtiin. Oppitunti 18. Turvallisia matkoja. Samoin sinulle.
turvallisia matkoja ja uskomatonta aikaa seuraavaan seikkailuun. Kiitos. Odotan innolla uusiin paikkoihin ja kulttuureihin tutustumista. Kyllä, matkustaminen avaa niin monia mahdollisuuksia oppimiseen ja kasvuun. Täysin. Jokainen matka on mahdollisuus tehdä unohtumattomia muistoja. Toivon kuulevani kaikki kokemuksistasi, kun palaat. Jaan ehdottomasti tarinani. On aina hauskaa muistella matkoja. En malta odottaa. Seikkailunne inspiroivat minua suunnittelemaan omia matkojani. Se on ihana kuulla. Kannustetaan toisiamme tutkimaan lisää. Odotan innolla, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Oppitunti 19. Elämän täyttymys. Tunnetko itsesi tyytyväiseksi, eikö niin? Täysin. En voi kuvitella elämääni ilman intohimojani. Se on inspiroivaa. Täyttymisen löytäminen on niin tärkeää yleisen onnellisuuden kannalta. Kyllä, se saa jokaisen päivän tuntumaan merkitykselliseltä ja arvokkaalta. Mielestäni on ratkaisevan tärkeää tunnistaa, mikä todella tuottaa meille iloa. Olen samaa mieltä. Kun keskitymme vahvuuksiimme, voimme saavuttaa suuria asioita. Kannustetaan toisiamme jatkamaan unelmiemme toteuttamista. Kyllä. Toistensa tukeminen voi johtaa vielä suurempiin saavutuksiin. Olen kiitollinen siitä, että minulla on joku, joka ymmärtää matkan. Oppitunti 20. Työmarkkinoiden huomioita. Ehdottomasti. Etenkin työmarkkinoiden kannalta meidän on pysyttävä kilpailukykyisinä. Kyllä, muutoksiin sopeutuminen on ratkaisevan tärkeää uramme kasvulle. Mielestäni jatkuva oppiminen ja taitojen kehittäminen ovat tärkeitä. Täysin. On tärkeää kehittää itseämme jatkuvasti. Tutkitaan uusia kursseja tai sertifikaatteja, joista voisi olla hyötyä meille. Hieno idea. Koulutukseen panostaminen kannattaa aina. Odotan innolla, mitä vaihtoehtoja on tarjolla. Minä myös. Yhdessä voimme tehdä tietoon perustuvia päätöksiä tulevaisuutemme kannalta. Aloitetaan tutkimus tänään. Oppitunti 20. Ostoskokemus. Hei! Oletko koskaan käynyt kuntosalilla? Kyllä, minulla on. Se oli varsin mielenkiintoinen ostokokemus harjoitusvarusteista. Se kuulostaa hauskalta. Löysitkö kaiken tarvitsemasi? Minä tein. Vaihtoehtojen moninaisuus helpotti tyyliäni sopivan valitsemista. Pidän siitä, että kaupoissa on laaja valikoima, se tekee shoppailusta nautinnollisempaa. Täysin. Arvostan sitä, että voin vertailla eri merkkejä ja hintoja. Suunnitellaan yhdessä ostosmatka ensi kerralla. Se kuulostaa hienolta. Haluaisin tutustua uusiin varusteisiin kanssasi. Odotan innolla, mitä voimme löytää. Oppitunti 22. Avun pyytäminen. Älä huoli, jokainen tarvitsee joskus apua. On vaikea myöntää, etten voi tehdä kaikkea. Ymmärrän täysin. Sen tunnustaminen, että tarvitsemme tukea, on merkki voimasta. Kyllä, sen avulla voimme keskittyä siihen, mitä osaamme parhaiten, ja delegoida loput. Täsmälleen. Ryhmätyö tekee tehtävistä paljon helpompia hallita.
Kannustetaan toisiamme pyytämään apua tarvittaessa. Se on hieno idea. On tärkeää rakentaa tukeva verkosto. Tunnen oloni mukavammaksi, kun tiedän, että minulla on joku, johon luottaa. Ja minä tunnen samoin. Yhdessä voimme vastata kaikkiin haasteisiin. Olen kiitollinen kumppanuudestamme. Oppitunti 23. Soiset altaat. Oletko koskaan nähnyt haikaroita, jotka haluavat kalastaa suoaltaissa? Kyllä. Ne seisovat useiden jalkojen korkeudella ja keihäävät kaloja ja sammakoita terävillä nokkaillaan. On kiehtovaa seurata heidän metsästystä, he ovat niin kärsivällisiä ja tarkkoja. Täysin. Heidän metsästystekniikkansa on vaikuttava ja melko siro. Pidän siitä, kuinka ne sulautuvat ympäristöönsä ja tekevät niistä entistä kiehtovampia. Kyllä, heistä tulee osa maisemaa odottaessaan saalistaan. Suunnitellaan matkaa soille tarkkailemaan niitä toiminnassa. Kuulostaa ihanalta idealta. Otan niistä mielelläni kuvia. En malta odottaa, että pääsen kokemaan luonnon kauneuden läheltä. Oppitunti 24. Kirjeiden lumivyöry. Olen saanut lumivyöryn kirjeitä ja neuvoja tästä palvelusta. Se kuulostaa ylivoimaiselta. Millaista palautetta saat? Jotkut kirjeenvaihtajat ovat kysyneet, miksi päätin vetää Jumalan mukaan keskusteluun. On mielenkiintoista, miten ihmiset tulkitsevat asioita eri tavalla. Kyllä, ja se osoittaa, kuinka intohimoisia he ovat mielipiteitään kohtaan. Mielestäni on tärkeää kuunnella, mutta myös pysyä uskollisena viestillesi. Täysin. Haluan ilmaista ajatukseni selkeästi aiheuttamatta väärinkäsityksiä. Keskustellaan siitä, kuinka vastata joihinkin näistä huolenaiheista vastauksissasi. Hieno idea. Sinun näkökulmasi voisi todella auttaa minua navigoimaan tässä tilanteessa. Oppitunti 25. Täydellinen sijainti. Oletko jo löytänyt italialaisen ravintolan? Ei vielä. Etsin kuitenkin keskeisellä paikalla olevaa. Se kuulostaa hyvältä ajatukselta. Se on aina parempi, kun se on helposti tavoitettavissa. Täsmälleen. Haluan nauttia ilmapiiristä huolehtimatta matkustamisesta. Millaisista italialaisista ruuista pidät eniten? Rakastan pastaa, varsinkin kaikkea, jossa on rikas kastike. Pasta on klassikko. Pidätkö enemmän punaisesta vai valkoisesta kastikkeesta? Luulen, että kalistun enemmän valkokastikkeeseen, se tuntuu niin kermaiselta ja ylelliseltä. Kermainen Alfredo voi olla taivaallinen. Etsitään paikka, joka palvelee sitä. Oppitunti 26. Vaikutuksen alaisena. Oletko huomannut, kuinka jotkut ihmiset voivat tulla aggressiivisiksi vaikutuksen alaisena? Kyllä, se on välillä todella hälyttävää. Se muuttaa heidän koko käytöksensä. Eikö? On kiehtovaa, kuinka aineet voivat muuttaa käyttäytymistä niin dramaattisesti. Mielestäni on tärkeää olla tietoinen siitä. Se voi johtaa vaarallisiin tilanteisiin. Täysin. On tärkeää, että sinulla on ystäviä, jotka voivat auttaa pitämään asiat kurissa. Se on hyvä pointti. Kannattavalla ympäristöllä voi olla suuri merkitys. Oletko nähnyt, kuinka jotkut ihmiset myös masentuvat? Kyllä, se on yhtä huolestuttavaa. Se on kuin kaksiteräinen miekka.
Täsmälleen. Emotionaaliset vaikutukset voivat olla yhtä voimakkaita kuin fyysiset. Oppitunti 27. Viisaus 8. luokalla. Nyt kun olen 8. luokalla, toivon, että nuoremmat lapset pitävät minua viisaana. Se on hieno toive. On tärkeää näyttää hyvää esimerkkiä. Haluan näyttää heille, että oppiminen voi olla hauskaa ja palkitsevaa. Se on upea ajattelutapa. Lapset katsovat niitä, jotka inspiroivat heitä. Muistan, kuinka ihailin nuorempana vanhempia oppilaita. Kyllä, he näyttävät niin tietäviltä ja itsevarmoilta. Toivon voivani jakaa kokemuksiani ja auttaa heitä selviytymään haasteista. Mentoroineiti voi olla uskomattoman antoisaa. Se rakentaa yhteyksiä. Lisäksi se vahvistaa omaa ymmärrystäni aiheista. Oppitunti 28. Viimeaikainen sähköpostin vaihto. Halusin puhua sinulle viimeaikaisesta sähköpostin vaihdostamme. Varma. Mielestäni meillä oli hyviä kohtia keskustelussamme. Kyllä, minusta tuntui, että selvensimme todella tärkeimmät käsillä olevat asiat. On tärkeää kommunikoida tehokkaasti, etenkin sähköpostissa. Olen samaa mieltä, selkeä viestintä estää väärinkäsitykset. Lisäksi se osoittaa ammattimaisuutta, mikä on erittäin tärkeää projektillemme. Täsmälleen. Mielestäni meidän pitäisi seurata säännöllisesti. Tämä auttaa meitä pysymään linjassa ja keskittymään tavoitteisiimme. Kyllä, ja se varmistaa, että kaikki ovat samalla sivulla. Oppitunti 29. Jalkapalloottelu kanavalla 2. Harmi, että eilen illalla oli jalkapalloottelu kanavalla 2. Todella. Se on sääli. Olisin mielelläni katsonut sen. Tiedän. Pelin piti olla jännittävä suosikkijoukkueeni pelaessa. Olet varmasti pettynyt, kun missasit sen. Ehdottomasti. Kuulin, että se oli jännittävä ottelu, jossa oli paljon toimintaa. Se tekee siitä vielä pahemman. Saitko kohokohtia? Valitettavasti ei. Olin kiireinen muiden sitoumusten kanssa. Se on kovaa. Mutta ehkä voit katsoa toiston myöhemmin. Hyvä idea. Tarkistan sen varmasti netistä. Oppitunti 30. Mississippin tutkiminen. Mississippioki virtaa Ontariojärveen Kanadassa. Kyllä, on kiehtovaa ajatella, kuinka toisiinsa liittyvät vesiväilämme ovat. Täysin. Kaupungin nimi on Niger-on-the-Lake, eikö niin? Kyllä, se on oikein. Sillä on niin rikas historia, joka liittyy jokeen. Pidän siitä, että joilla on ratkaiseva rooli kaupunkien kehityksessä. Kyllä, ne tarjoavat usein resursseja ja kuljetusreittejä. Tutkitaan yhdessä lisää tämän alueen historiaa. Haluaisin sen. On aina mielenkiintoista tutustua paikalliseen perintöön. Kyllä, näiden yhteyksien ymmärtäminen lisää arvostamme maata kohtaan. Oppitunti 31. Polttoväli. Mikä on kamerasi objektiivin polttoväli? Sen polttovälialue ulottuu laajasta telekuvaukseen, mikä on todella monipuolinen. Se kuulostaa täydelliseltä erilaisten kuvien ottamiseen. Kyllä, voin helposti vaihtaa maisemakuvista lähikuviin.
Rakastan linssejä, jotka tarjoavat tällaista joustavuutta. Täysin. Sen avulla voin olla luova vaihtamatta linssejä jatkuvasti. Oletko viime aikoina ottanut mielenkiintoisia kuvia sillä? Kyllä, otin kauniita auringonlaskukuvia rannalla viime viikonloppuna. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin nähdä ne joskus. Oppitunti 32, lippupiste. Onko linja-autoasemalla lippukassaa? Kyllä, on. Se sijaitsee kätevästi sisäänkäynnin vieressä. Se on hienoa tietää. Se tekee lippujen ostamisesta niin paljon helpompaa. Täysin. Ostan aina mieluummin liput henkilökohtaisesti. Sama täällä. Se tuntuu joskus turvallisemmalta kuin netistä ostaminen. Kyllä, voit myös kysyä kysymyksiä, jos sinulla on kysyttävää. Täsmälleen. On hienoa, että se tuki on olemassa. Olen samaa mieltä. Pysähdytään osastolle saapuessamme. Odotan innolla matkaamme, siitä tulee hauskaa. Oppitunti 33. Kasvun edistäminen. Haluamme ehdottomasti rohkaista kasvua ja kehitystä, emme lannistaa sitä. Olen täysin samaa mieltä. Positiivinen vahvistaminen on välttämätöntä missä tahansa oppimisympäristössä. Kyllä, sillä voi olla valtava muutos jonkun itseluottamukseen. Täysin. Jokainen viihtyy, kun tuntee olevansa tuettu. Mietitään tapoja edistää kannustavampaa ilmapiiriä. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Kannustaminen voi johtaa uskomattomiin tuloksiin. Kyllä, meidän pitäisi juhlia saavutuksia, olivatpa ne kuinka pieniä tahansa. Rakastan sitä. Edistyksen tunnustaminen pitää motivaation korkealla. Toteutetaan nämä ideat seuraavassa kokouksessamme. Oppitunti 34. Maksuehdot. Suosimme 30 päivän maksuaikaa paremman kassavirran hallinnan vuoksi. Tuossa on järkeä. Se antaa meille tarpeeksi aikaa varmistaa, että kaikki on ratkaistu. Kyllä, se auttaa myös ylläpitämään vakaata budjettia. Täysin. Selkeä aikajana on elintärkeää mille tahansa yritykselle. Kerrotaan tästä mieltymyksestä selkeästi kumppaneillemme. Hyvä idea. Avoimuus voi auttaa välttämään väärinkäsityksiä. Kyllä, kyse on vahvojen, luottamukseen perustuvien suhteiden rakentamisesta. Olen samaa mieltä. Vankka pohja johtaa parempaan yhteistyöhön. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Oppitunti 35. Matkasuunnitelmat. Se kuulostaa hienolta. Mihin kaupunkeihin aiot vierailla? Harkitsen matkaa Pariisiin ja Roomaan, molemmat ovat kulttuuriltaan niin rikkaita. Ne ovat loistavia valintoja. Olen aina halunnut tutustua Pariisin taiteeseen. Kyllä, ja molempien kaupunkien keittiö on aivan uskomatonta. Täysin. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan aitoa italialaista pastaa. Ja Pariisissa odotan innolla, että pääsen nauttimaan tuoreista croissanteista. Se kuulostaa herkulliselta. Suunnitellaan matkasuunnitelma, jotta voimme hyödyntää aikaamme. Kyllä, meidän pitäisi sisällyttää nähtävyyksiin tutustumista ja myös rentoutumista. Olen innoissani aloittaessani suunnittelun.
Tästä matkasta tulee unohtumaton.